vitun siitä saatana. Asiaks sä näytty heiluttaa kunnon tässä on ehto, kun mä ikse ostit. On vaan pakko jatkaa. On vaan pakko vittu jatkaa. Jatkaa! Jaksaa! Kestää! Mä kuolen ihan just. No itseasiassa on yllättynyt, että mä oon edelleen elossa. Mä unohdin, että mulla on se puukka. Yy saatana, tästä ei pääse kyllä alas varmaan elos. Yritämme silti. Siis kyllä mä voin sanoa, että kun täällä ei oikeesti näe. Freezing. No niin. Tässä on vähän näin mun lyhty, se ei sinne yritä tehoa tähän. Se voi yritettävä jotain johonkin. Mun vinkki on ihmisille, jotka joutuu Kanadan luontoa. Menkää vaan johonkin tuttu koppiin ja pysykää siellä ja polttakaa kaikki puiden siellä sisällä. Onks tuolla joku talo? Onko se vaan joku kallio? Yritetään selvittää se. Sanoin niin vielä taas sitä hienoa. Joo. Katsotaan kuolanko sinä aikana kun teen tän tempun. I don't feel so good. It's too fucking windy. Tää nyt vähän tuuristaa kiinni, selviiks mä tästä yöstä. Jos selvii, niin se on ihme. Niin, ainakaan mä en oo enää jäätymässä kuolijaksi. Gold. No, joka tapauksessa siinä on vähän kaloreita. Sitten on jossain tää. Ei mä sulla hirveä
näköjään. Syödään vaan kaikki mitä mulla on tässä ihan oikeesti niinku... Nyt vaan yritän pysyä elossa. Se on all about the survival. Fucking 4 hours. Fuck it, eat this. This on little ore. Ei nää mitään, jotain vittu parilleen naama. Ei meitä se mun nuolta tuolla, se on tuolla. Niin on, mut kylmyys on se ihan perkele nyt vauhtimalla. Täällä ei oo mukaan yhtään puita maassa. Oikees nyt tarvittais kyllä puuta. Löytyyhän näillä jotain tikkuja sen tavalla. I'm gonna die out here. Yeah, probably. This is probably your end. I mean, our. We are going to die. Holy shit, that's hot! Voi jumalaa, mä kävelin oman notskiin. Kolme hours. Mä oon ihan kuolla. You will not be able to hold weapons. What fucking weapons? I don't fucking have those.
I'm gonna fucking die. Tää palaa niinku tunti 27 minuuttia vaan. No niin, mulla on kyllä tässä nuotia, mistä pitää klikata. Tutki mun equipmentteja. En kyllä tiedä mitä tapahtuu. Olenko edes hereillä enää? Ruined. Fairies. Joo, kun tää palaa ihan verran kauan. Mutta viimeisellä hetkellä, miksei sitä tarttu viimeisinkin oljen parsiin. Yeah. That ain't gonna save me. Just too fucking dead already. And I'm dead. Se on ihan varma, mä oon kuollut, koska mä tein näin. Se on varmaankin se, kun susi tulee syömään, se on nom. Nope. Vittu. About 1 hour of darkness left. Yeah. Ja tuulee niin vittuusti. Se on enää tuulen suojassa. Nyt olla. Tuo ei hirveen kauan, kun mä valaan sen enää. Käytti kaiken mun kerosiini silloin kerran kun... Yikes. Well! Nyt sit mennään tällä. 7,7 desiä enää kerosiinia jäljellä. Haluan palata snotskii kyllä niin kauan kuin vaan mahdollista. Less than 1 hour of darkness left. We can do this! We can survive. Or maybe we'll just die in the fucking last hours. First aid. Joka on 14% on vittu kuollu. Juu, ei mulla oo tämmösiä enää.
Okei, alkaa tulee valoisa. Alkaa pikkuhiljaa näkee ympärillä. Mikä on pirun hyvä. Joo, ja tuolla on susi. Se ei ole hyvä. Koska mä en selvii siitä kaverista kyllä enää. Se vähän niinku siitä sitten. Sä et nähä mua tupaskarasi. Ihme, kyllä se ei nähä mua. Täällä on paljon susia. Joo. Se raja yli, mitä mä jaksan aivan antaa. Ha? Ei muuten voi mitään, mä en voi sanoa. Eikö se pitu daylight myös tuu? I'm gonna die. A horrible, horrible death. Tää on kyllä yhtä pelkkää kuolemisen pelkoa koko ajan. Condition 4. Ei, kun mä kuolan. Missä oli nyt susi? Kuvitteleks myös niitä ääniä kuulevani oikeesti? Tuossa on joku tollanen mökki. Mun pakko päästä sinne. Mä voin selviä, jos mä pääsen sinne. Ihan ei mä voi juosta. Mä näin muuten tän. Saatko ty palaa näin mökiin? Fucking sorry. Okei, mä voin selviä tästä. And I got shit shit. And the golden is fucking. Niin, vittu on kusipöä paskakasa. Tuu ees mun vaatteita sitten. Miks mä vaan suoraan syönny sitä siitä? Energy bar. Energy. Hit music only. Tästä voi olla vaikka hyötyä tästä paikasta. Muskään openeri. Mutta ei tämä mahdollisesti olisi mitään. Puukka. Oikeastaan ei täällä kyllä näe mitään ilman. Mä nyt kun mä korjaa vaan meidän equipmenttejä.
actions. Repair. Conditioning. Menee alaspäin kohdalla. Onks mä nyt tota... Menee edelleen kylmä. Condition on niin vittuun alhaalla. Noi, nyt mun gold laskee, joten mulla ei enää niinku virallisesti hätää. Now I'm just gonna rest the full well, fucking hours. Tän jälkeen mä varmaan kuolen jonkin nälkään, sulle perkele. Sinne meni koko päivä. Dehydrated. Voi vittu! Voi läski jätkä sä oot. Miten me laitan mun status paranemaan? No, ei saa käsitellä sitä. On multa toi 0.4 juttu. What can I fucking do? Mä voin mennä tutkin ne muut näistä. Käy sitä sehän järkevää. Huomioiden, että näissä on aika hyvä tavara. Ja täällä on kylmä. Tarkoitan pimeä. Voiks näihin mennä? Ei paskahätä. Let me in. Where? Old bedsheet below. Nothing, nothing, nothing. Loistavaa. Siinä on jopa vielä kerosiini. I maybe survive. Loistavaa. Mä voin käyttää ihan rauhasta lamppua. I might survive. I might not die. Or something. Mites mun kondissa? Se on edelleen noin vähän. Se on edelleen kattu. Se on suoraan vaan. Ei. Ei. Tuo. Joo. Aika väsyttävä. Mä oon kuvannutkin kyllä ihan hyvää hetken. Kun nyt ollaan realistisia. Niin on, mitäs muuten... Näin, miten mä voisin näitä... Eikö niin, mun piti katsoa, että millainen se oli se vaate, minkä mä löysin. Onko sit mulle mitään hyötyä? Se oli tuo. On. Joo. Nice. Tää on vielä se viimeinenkin. Joo, kaataa näin vielä. Joo, tuo va. Tässä oli vielä yksi näissä. Eikä? Joo, tämä. Täällä on varmaan parempi pysyäkin sit loppuun yö.
I think I'll survive. Cheese. Cheese. I don't need it. Give me a gun or something to protect. That'll come in handy. That'll come in handy. Wait. Ei mä tarvi noitakaan miljoonaa. Come on. Jotain mä voin puolustaa itteeni. Niinku oikeesti. Ja sit vaikka vähän niinku ampuu riistaa. Mulla on nälkä. Tajuuks sä? Nälkä. I need food. Yeah, you don't need it. Mä vaan tohon. Voi vittu. Taas oli nälkeä jano. Hirmunen nälkeä jano koko ajan. Ah, ei saa noin hyvää. Syödä koiran ruokaa. Ei syödä koiran ruokaa. Syödään tätä. Military grade and marine. Meal ready to eat. No, siinä oli muuten vähän kaloreita. Missä täällä on ovi? Tuossa täällä on ovi. Noin. Päänillä. Myös tuntuu, että me selvitetään tuo ääni ensi kerralla. Tällä erää. Ja vaan mennään tänne suojaan katsomaan, kun mä unohdin täältä tällaisen laatikon. Ei mitään se hätää, se oli tyhjä. Palataan jälleen ensi kerralla. Jytsi kiittää, kuittaa ja poistuu. Se on sitten moi. Joten se olisi tällä erää tässä. Moikka moi!